sulla on mielessä? No, anna tulla. Minä tunnen olevani hieman vastuussa tästä kaikesta. Ehkä minun takiani ulottuvuudet ovat sortumassa. Ratchet ja minä olemme eksyksissä. Jaa, niin. No. Hei, sun kommunikaattoris korjataan kohta. Se on jo jotain. Niin. Universumia löytyy sinuun sopiva varaosa, niin täällä. Toivottavasti olet oikeassa. Dimensionaattorin tuho vaikuttaa aiheuttaneen jonkinlaisen ulottuvuusmullistuksen. Jos en löydä Ratchetia... Ei hätää, pulttikasa. Mä korjaan sut. Lupaan sen. Käytätkö paljon aikaa täällä? Joo. Tää on eräänlainen turvapaikka vastarinnan väelle. Toivottavasti keisari ei oo saanut sitäkin selville. Tervetuloa Jerkien mestaan. Ulottuvuuden sisäiseen gastropubiin ja taistelukeskukseen. Minä otan takkinne ja kaikki asenne. Luulis mun jo tottuneen tohon. Kiitos kun tulitte Jerkien mestaan, jossa teurastetaan hymyhuulilla. Jerky on yleensä tiskin takana. Hän tietää, missä se varaosia jemmaava rosvo on. Voimmeko puhua Jerkylle? Parempi korjata kommunikaattoria pian. Namaste ja rauha olkoon kanssasi, Rivet. Hei, Jerky. Ootko nähnyt meidän kaikkien suosikkiperämiestä? Tarvin signaalivahvistimen. Kas. Tapaamme taas, Sherry. Anna osa mulle. Seurasitko minua tänne? Onko tämä taas turha yritys voittaa rakkauteni? Anna osa mulle, Pierre. Yhä uudelleen kerro, mitä sydämeni on varattu. Jää silti. Ruoste, Pete. Ruoste? Mon Dieu. Ystäväsi on niin vulgaari. Nimeni on Pierre Lafer. Mestari piraati. Voin taistella siitä. Väkivalta ei ole sallittua Zerhillä. Hoitakaa homma ulkona. Olen rakastajain taistelija. Mitä vuoksesi? Olen valmis tekemään poikkeuksen. Valmis potkimaan robotakamusta? Kysymyksessä on niin paljon väärää. Mutta mikä ettei? Missä taisteluun ilmoittaudutaan? Tuossa isossa ikkunaseinässä on konsoli. Se on hieno. Mäpä näytän. Oletteko valmiita todistamaan? Jännittää!
Areena. Äistelisin teitä vastaan itse, mutta ensin osoittakaa olevanne sen arvoista. Merirosvot tulevat repeämien läpi. Pakko ihailla heidän kykyään löytää uusia huijaustapoja. Aivan nyt! Avaruusajan rakenteen repiminen hän on pirateille hyvin kilominaista. Thank you.
häviäkö? Mutta mitä? Lopulta saa kyllä dramaattisen koston. Mutta olkoon, tässä on osasi. Heureka! Hän teki sen! Ratchet, kuuletko minua? Ratchet, kuuletko minua? Clank, ootko kunnossa? Missä sä oot? Näin sen lompaksin vievän sun. Olin kunnossa. Minä olen juuri sen lompaksin seurassa. Hei, on Rivet. Hei, wow, tämähän on... Hei, okei. Pitää kertoa yksi juttu. Tohtori Nefarious julistautui tämän ulottuvuuden keisariksi. Että mitä? Ei. Mulla on ihan tarpeeksi tekemistä omassa Nefariousissa. Siinäpä se. Meidän on saatava hänet ja meidät pois täältä, mut... Ilman dimensionaattoria... Meidän täytyy kai rakentaa uusi. Tapasin Savallissa profeetan nimeltä Gary. Hän tietää, mitä tehdä. Olen vain parin sektorin päässä. Voin käydä katsomassa. Mitä me tehdään? Onko tässä ulottuvuudessa Blizzard-planeettaa? On. Miksi? Sieltä löytyy vaihekvartsia dimensionaattorin virran lähteeksi. Jos olen oikeassa, saamme uuden laitteen valmiiksi tuota pikaa. Taitaa olla paras ryhtyä hommiin. Kiva, että olet ehjäkamu. Samat sanat, Ratchet. On varovainen siellä. Wow. Toinen lompaks. Rakennetaan se valmiiksi. Hienosti hoidettu. Voitais varmasti voittaa Bronze Cup ennen kuin mennään Blizzariin. Lisäpulteille löytyy aina käyttöä. Menit aika hiljaiseksi siellä takana. Onks kaikki hyvin? Satoin hieman vähätellä dimensionaattorin rakentamisen vaikeutta. No siis kyllähän me kaikki tiesimme, ettei se ole helppoa. Niin, mutta vaihekvartsi on yksi universumin harvinaisimmista mineraaleista. Niin. Suoraan vihollisten viereen. Nyt voit toteuttaa unelmasi Porahurtalla. Räjäytän lisää pahiksia, että voit päivittää sen. Kiva muokkaus vai mitä? Joko lähdet? Hei, Rivet! Jos kuulet tämän ja sinulla on hetki aikaa, Trudy kaipaisi apuasi Sargassossa. Trudy? Hän on ystävä. Tuskin se liittyy mitenkään ulottuvuuden pelastamiseen, mut Mort ei pyytäisi apua turhan takia. Tiedän, että olen ollut poissa, tiedät kuinka pitkään. Joten, ehkä pitäisi vaihtaa kuulumisia. Mitä mä olen puhaillut? Voi, olen vain jutellut minun palvovien fanieni kanssa. Nauttinut minun upeista maisemistani. Ja saanut selville, että kaksi julkea lompaksia juoksee ympäriinsä ja yrittää pilata kaiken. Siispä! Tarjoan 3 skiljoonan Nefarious-vapauskupongin palkkion kenelle tahansa, joka pystyy tuomaan minulle ne karvaiset konnat elävänä tai kuolleena. Mieluummin elävänä, jotta saan hieman hupia heistä ensin. Taidokas vakoojaverkkoni kertoo, että he ovat pian Blizzarissa ja Savalissa, joten ryhtykää toimiin. Ja jos ne lompaksit kuuntelevat, tietäkää, että murskaan teidät tomuksi!
Lennätän tomut aurinkoon! Ja sitten heitän sen auringon! Hienoa. Nyt mä oon kahden Nefariousin tappolistalla. Ja hän tietää, minne olemme menossa. Voi että. Toivottavasti Ratchet löytää profeetan pian,